Au. Ai näistä toho. An. Kello ka. Yksi. Voi. Yksi. Kaksito. Viisi. Noni. Kymmen. Kaksi. Neljä. Kuusi. Kolme. No niin. Yksitoista. No niin. Pää. Rubiini. Hei. Oi mi... Eikös vaan?
tytön. Voit itse. Sinä saat sen Tuolla on Hemuli! Hän... Voi! Hemuli! Pystytkö näkemään, missä Mikin kukka oli? Hyvä! Se on... Hyvä! Tuo juuri on! Aivan! Se on! Oikein! Tämä on... Oikein! Sen nimi on... Aivan! Tuo juuri on... Loistavaa! Löytämäsi kukka on... Loistavaa! Löytämäsi kukka on... Oikein! Tuo on... Tuo sopii täydelleen. Se on... Se on se. Sen nimi on... Se on. Sen nimi on... Hyvä! Tuo juuri on. Hyvä! Se on sinikello. Hienoa! Löysit kaikki Hemulin kukat. Mennään! Kaikki kukkani ovat mennyttä. En ole löytänyt ainoatakaan. Mutta mepä olemme. Onko? Voitte valita kovakuoriaiskokoelmasta, tai postimerkkikokoelmasta, tai kivikokoelmasta. Tuo. Meidän täytyy nyt mennä. Nähdään! Katso. Oh!
taas! Hattivatit ja minä olemme oikeastaan jo tuttuja vanhastaan. Tällaisissa tilanteissa on oma vaaransa. Vaaroja! Haa, missä? Ai! Hähä, senkin piimäsillit! Juu! No juu. Nyt ne tuli. Haha. On aina. Hihi. Muumipappa. Muistan sen kuin. Sesi. Ai. Fredriksson. Merenhuiskeen. Oho. Se. Rontti Edward. Husk. Se. Ta. Merenhuiske. Lahteen. Ne olivat. Se. Jatkoas.
Muumipappa. Muistan sen kuin eilen. Se. Mutta mit... Hemulin täti. Tahmatassua. Meikäläinen. Se. Mutta. Muumipappa. Muumitalon. Ne olivat. Se. Sit. Haamu. Mymmelin tytärtä. Meikälä. Se. Aina. Fredriksson. Lentävän meren huiskeen. Husko. Tässä. Lentävä meren huiske. Oho. Se. Sitten se. Rontti Edward. Merikoiraa. Oho. Varsinaista seikkailu. Se siitä. Ja. Muumipappa. Ne oli. La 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 hey ho. Kippistä vain, mutta tällä kertaa vieraamme. Totta. Hei! Autetaan. Anna ensin A. Cool.
Typerä kivi. Katsoti tarkkaanti, missä ti marjati ovat? Lakka, kirsikka, mustikka, viinimarja, puolukka, karhunvatukka, mansikka, karviainen. Ja keskellä? Vadelma. Muistatko ti, missä ti marjat olivati? Ne oikeanti paikkaanti. Viinimarja. Lakka. Mustikka. Puolukka. Vadelma. Kirsikka. Karhunvatukka. Mansikka. Viinimarja. Katso, nyt löysit koodin. Hieno. Tarvitset lisää säveliä saadaksesi aikaan laulun. Suorastaan ma... No niin. Ja siellä vi... Eikö... Nyt taikuri riemastuu. Lähde mukaan. Nyt lähdetään maailman ääriin. Juu! Jaha. Kuningatar Rubiini, mitä maailmassa? Enkä ilahtunut siitä niin kuin kuvittelin. Mitäs nyt? 1000 tulimmaista.